Monet ovat sitä mieltä, että lenkkeily on raskasta ajantuhlausta. Jalat kipeytyvät ja vaivat pahenevat. Lenkkeilystä voi tehdä kuitenkin hauskaa ajanviettoa, jos vain viitsii nähdä vaivaa sen eteen, kunhan muistaa muutaman tärkeän seikan. Aloittelijalla ainakin on toi juoksuvauhti, ettei pitäisi niinku alussa lähteä juoksemaan liian nopeasti, ettei niinku mene piippuun tai maitohapoille. Juoksuasento, niin se on, että miten tuntuu itsestä hyvältä, että ei ole liian kasassa. Että kyllä sen nyt löytää sitä hyvinkin niinku nopeasti. Ja juoksun jälkeen venyttely, niin se pitäisi muistaa aina. Muihin urheilulajeihin verrattuna lenkkeilyn aloituskustannukset eivät päätä huimaa. Lenkkikenkien valinnassa on kuitenkin huomioitava, millaisella juoksualustalla aikoo lenkkeilyä harrastaa. He ei kovin kummosia niin lenkkeilykamoja ei ole olemaan, että kengät, housut ja takki. Ja nyt kun on ne syyskelit, niin lämpimästi päällä. No pehmeällä alustalla nyt ei ole mitään huomioitavaa, mutta niin kovalle alustalle kun mennään juoksemaan, niin nykylenkengissähän on iskuvaintimet. Ne on todella hyvät, ettei jalat kipeydy. Lenkkipolulla näkee usein monenlaisia ihmisiä. Lenkkeilystä voi kuitenkin nauttia erilaisin keinoin ja ajatuksen epämiellyttävästä lenkkeilyreissusta voi unohtaa. Tämä sopii ikään tai sukupuolen katsomatta aivan kaikille, että opiskelijoille ennen kaikkea, että tämä on halpa, tämä ei ole aikatauluihin sidottu millään tavalla. Kauniit maisemat täällä näin ja sitten musiikkia kuuntelemalla, että MP3-soitin niin ne on hyvinkin pieniä, että ne ei haittaa niin ollenkaan juostessa. Joo, se on lähettävä lenkkijuoksen loppu.